here. Voi kun toi on sepepoi. Hän on täällä niinku yöpuussa jo. No So niin. I think we are... Hei! Tervetuloa! Okei. Tervetuloa kaikille! Täällä mentiin juuri liveksi ja tässä ihan hetken päästä aloitellaan sitten Sannan ja Betonin ja Benjaminin kanssa Facebook-liveä ja tehdään nyt tänne YVAM Pori alumniryhmä. Ja toivottavasti kaikki ehtii nyt tulla mukaan ja odotellaan varmaan hetki ennen kuin aloitellaan mitenkään virallisesti, mutta ihana päästä viettämään Sanna ja Beto teidän kanssa tätä keskiviikkoiltaa. We are probably going to do this in all the languages available on the planet without too much translation. So this is a real YWAM experience. Embrace the language diversity. Ja me ollaan mietitty vähän teemoja ja asioita, mistä tänään jutellaan ja ainakin on tarkoitus vähän kuulla tulevia kuulumisia, tulevia suunnitelmia, mihin Sanna ja Beton työ alkaa nyt tähtäämään ja mitä he tästä suunnittelee. Ja sitten myöskin kuullaan vähän enemmän, että mitä he ovat tehneet aikaisemmin, koska heillä on niin pitkä ura missionuorissa. Vai onko se enää missionuoret? I am such an old YWAM alumni that I think the word is missionuoret, but apparently they have changed the name again and I'm not in the loop anymore. No se on itse asiassa, nyt itse asiassa YWAM Finland. Eli missionuoret ei enää ole se virallinen nimi, mutta tietysti kansankielessä se vielä menee. Ja vielä lähetysnuorenakin meidät saattaa joku tuntea. Joten kaikkia käytetään. Kaikki käy. Kaikki käy. Kaikki käy. Upeeta. Joo. No niin. Ja nähdäänkö me jostain, että onko meillä ketään täällä linjoilla, koska mulla on tässä 2 laitetta. How many pieces of equipment do you guys have? We have 2. You have the phone and... I have the phone and the computer. Me too. So I'm so looking forward to this. I'm having to make up all kinds of Facebook Live events with my friends because I want to hang out and I can't see you now. But also I really want to share you, my dear friends, with the local people here in Pori. The original group that I started, this Pori alumni group, was that I could make some here in Pori and you aloitetaan ja tästä lähtee. Keitäs te olette? Joo, eli me ollaan Sanna ja Beto ja Benjamin. Ja myöskin meidän perheeseen kuuluu Miika ja Esekiel.
7 ja 9-vuotiaat pojat. Ja koska me ollaan kaksikielinen perhe, niin me tänään puhutaan myös suomea ja englantia tällä kertaa, mutta me puhutaan kotona espanjaa. Eli mä oon Sanna ja mä oon kotoisin Nokialta. Ja mitäs muuta? Mä oon 36-vuotias. Yes, and I'm Beto. Well, my actual name is Norberto. I'm from Argentina, and yeah, and we have been working in youth with a mission for like 17 years, 18 years now. I don't remember. I forgot. I have been 17 and you have been 16. 16, yeah. Te olette tällaisia mahtavia pitkän linjan yvamereita ja en tiedä minkä verran Suomessa aika monet on omista tutuista aika paljon ihmisiä on käynyt siellä piipahtamassa, mutta harva on jäänyt noin pitkäksi aikaa. Mutta hieno nyt kuulla vähän teidän juttuja täältä uran varrelta. Te olette just tuossa muuttanut uudelle asuinalueelle. Miltä tuntuu uusi alue? No, mitäs tässä nyt voisi kertoa? Me ollaan siis muutettu, ensin me muutettiin Argentiinasta Suomeen 2 vuotta sitten. Ja me muutettiin silloin Helsinkiin, Töölöön. Ja Töölöstä me muutettiin 3 kuukautta sitten tänne Vantaalle, Myyrmäkeen. Ja oli se siis aika iso muutos ensin Argentiinasta Suomeen sinne Töölöön. Se oli vähän niin kuin ihan eri Suomi. Vähän niin kuin tosi erilainen arkkitehtuuri ja miltä se näytti ja millainen vaikutelma oli. Ja nyt kun me tultiin Myyrmäkeen, niin tämä itse asiassa lähti sillä lailla, että me tultiin tänne, koska haettiin kämppää ja haettiin tosi monesta eri paikkaa. Ja me saatiin tämä näyttö tänne. 2 muuta näyttöä täällä aika lähellä. Ja heti kun me tultiin tänne, niin jotenkin mä olin nähnyt yöllä semmoisen näyn unessa yhdestä parvekkeista, jotka oli täällä lähellä. Niin meillä oli silleen tosi iso rauha tästä paikasta. Mutta on tää siis, no Myyrmäellä on aika semmoinen levoton maine varmaan. Tää on semmoinen tosi iso kerrostaloalue. Täällä ei ole ollenkaan pientaloja, joten nämä on aika semmoisia mahtipontisia nämä talot. Jotenkin mä olin silloin ekat viikot täällä ja katoin vaan sillä, että vau, täällä on niin paljon ihmisiä niin kuin noiden talojen sisällä, että miten me ikinä niin kuin päästään niiden sydämiin tai elämään. Ja kuitenkin me ollaan täällä niin kuin Jumalan kutsusta, eikä ihan vaan, niin kuin, että kämppää haetaan. Mutta siis minkälainen alue tänne? No, tässä on vähän luontoa lähellä. Mutta tää on tosi paljon niinku kerrostaloalueita ja sitten, no täällä on paljon eri kansallisuuksia, kuulee tosi paljon eri kieliä. Semmoinen tosi iso sekoitus kaiken näköisiä vaatetustyylejä ja kieliä ja uskontoja. Ja tässä on lähellä yksi ostoskeskus ja sitten meidän myös terveyskeskuksessa on semmoinen huumekorvausklinikka, eli täällä on myös aika semmoinen sen takia vähän annettu semmoinen levoton maini ehkä tälle naapurustolle, mutta nähdään paljon tarpeita ihmisissä ja perheissä, joten silleen tosi hyvä semmoinen paikka tehdä työtä Jumalalle. Kyllä. Todellakin. Tämä varmaan jollain tavalla liittyy siihenkin, että minkä takia te olette ylipäänsä halunnut muuttaa Suomeen, mutta mun seuraava kysymykseni on sellainen, että mitä uutta te toivotte YVAM Suomeen, tai mitä te haluatte olla tuomassa YVAM Suomeen, tai että varmaan on aika paljon eroja Suomen ja Argentiinan missionuorten elämässä, mutta onko jotain semmoisia tiettyjä muutamia asioita, mitä te ajattelette, että haluatte olla tuomassa lisää tai jotain uutta? Yeah, it's interesting because we were talking about this we were participating in the think tank like 2 weeks ago, I think, and we were talking about this, what Latin and African culture and Asian culture can bring to Europe, and I think as Latin culture, something that we can bring to YWAM Finland is community. I think as YWAM we have this value of
family and like community, but sometimes in Europe is a bit different. It's not bases are more like separated, and they are not much maybe collaboration sometimes with churches, and even the YWAM staff like sometimes they don't they everyone works in their own ministry, and they are very oriented to the work and the task they have to do, so then we forgot about the people. And I think in the most important thing on the work that we do is people, and we want to reach people, and we want to get people to know Christ. So I think community is very, very important, and to be together and to help each other and to collaborate and to work side by side. So one thing I've been thinking lately a lot about is I've been thinking about life and how in life, when I was younger, I never realized how difficult life could be, even though I haven't had any major difficulties, but still I feel like life isn't always easy, and that also affects our spiritual life and our relationship with God and our relationship with the church or our community. So it's really important, I think, that we keep on developing and keep on serving the community and keep on serving each other, because it's not just that you become a Christian once and then you just fly to heaven, or that everything is just cool, but you can have, even as a Christian, times when you really need support, or you need mentoring or guidance and family and relationships. So it sounds awesome to me. Yeah. I was thinking something similar. Like I was telling Sana that, this is a bit more political, but talking about this, how is it called in English? Welfare state society. And now the government need to help you with everything. And I remember when I was a kid, I was telling Sana that because the families grow together, and you were like your grandparents, and then you live close to your uncles and cousins and all the big family, you didn't need much the government to help you in many things, because you have the big family close to you that were supporting you and when you were going through difficult times. So I think that is something that we want to recover, and I see a lot of young people like going alone and trying to fight with their own struggles and difficulty, and sometimes I see that they need this support of a group. And many of young people going to university and facing a lot of opposition and changes, and they don't have any community that will support them. So I think that is a good thing that we can bring to YWAM in Finland. Yeah. Great, sounds good. So mä voisin varmaan vielä lisätä ihan vaan niinku tosta yksi semmoinen alue, mihin Jumala on, tai mistä Jumala puhui meille paljon ennen kuin me tultiin, oli lähetystyö. Ja niinku pitkäaikaiseen lähetykseen valmentaminen ja lähettäminen ja siellä niinku kentällä hoitaminen tai ylläpitäminen ja sitten myös takaisin tulo, että kaikki se niinku onnistuisi mallikkaasti ja Jumalan sydämen mukaan, niin YWAMilla ei ole tällä hetkellä määritelty kauhean selkeää semmoista lähetyspohjaa. Ja se on yksi semmoinen alue, missä me haluttaisiin olla niinku työn puolesta sitten mukana ehkä eniten. Monta muutakin ja sitten monta asiaa, mitä nyt muutenkin täällä jo tehdään, mutta varmasti ollaan sitten mukana myös, mutta tää on toinen. Kiva kuulla. No mutta sukelletaan vielä vähän siihen, että miten te olette tänne päässeet. Eli
mulle oli muutamia kysymyksiä, tai te olette ollut jo niin kauan siellä, että mä halusin vähän ottaa eri kannoilta sieltä teidän aikaisemmasta uralta. Eli mikä on semmoinen itselle rakkain työmuoto tai tehtävä tai joku asia, mikä tulee mieleen sieltä mitä te olette tehnyt ennen kuin te tulitte Suomeen? No me vastataan tähän kysymykseen molemmat. Me vastataan omilta puoliltamme ja voi vastata vaikka suomeksi ensin. No mä vastaan siihen seuraavankin. Haluatko sanoa sen kakkosen vielä, kun mulla on se melkein sama asia. Niin... Mitä teit eniten? Joo, eli nämä kaksi asiaa mulla oikeastaan ihanasti on juuri sama asia, että mikä on mulle lähintä sydäntä ja mitä sain oikeasti tehdä eniten siellä, niin oli just koulutus ja opetus. Mä tykkään tosi paljon. Ei ainoastaan DTS, ehkä se oli se koulu, mitä me eniten johdettiin tai oltiin niin kuin henkilökunnassa. Mutta rakastan koulutusta ja opetusta ja sitä, että ihmiset voi saada lisää niin kuin ilmestystä, kuka Jumala on ja tuntee hänet paremmin ja varustautua. Ja sitä olen tehnyt eniten. Ja Beto, what was your dearest? I think for me was the base that we opened in Cordoba. I think was the time that I enjoy more in YWAM, and also we have a worship band that then it became just a rock band. and we were recording we record 2 how to say CDs. You don't use CDs anymore, but yeah, albums. Yeah. So we were working together, and I think that was I found my passion about me recording. I always loved music, but recording was something that I discovered over that time, and I really enjoy. That's nice. So you have been pioneering before. Do you see yourselves as pioneers? Starting a new base. Yeah, I think we pioneer a lot of things. Like we pioneer the base in Cordoba, but then we help pioneer also re-pioneer here in Helsinki, also, and many other like ministries that now they are still working with other people, but not us. Yeah. Joo, ehkä mikä semmoinen haaste tässä tai erilainen on tässä, että meillä ei nyt tällä hetkellä ole vielä tiimiä meidänkaan täällä. Niin se on ollut ehkä meille se isoin muutos. Mutta joo, meillä on kyllä aika semmoinen pioneerihenki molemmilla. Kyllä. Mennään sitten mukavuusvyöhykkeeltä ulos ja palataan näihin muisteloihin. What was the most out of comfort zone thing you have taken part in? Well, for me, it's the most difficult things, not difficult, but that I didn't enjoy much is working with kids. That sounds bad, I know, but working with kids is not my gift. Put me with young teenagers, adults, old people, someone that I can reason with, and I will enjoy it. But with kids, is really difficult. And I don't know why I always end up working in Kinskids, or that is the kids ministry in YWAM. But happily, in my 16 years in YWAM, I have never been dressed. I never dress as a clown. There's something that almost everyone does in outreach, and I have the luck of not having to dress as a clown. I think never. So now we are seeing a picture of you. Yes, that's the Kinskids. Who aren't your own, I presume. Yeah, that was it when we were starting Kinskids in Mendoza. Yeah.
Joo, mitäs mulla? Tää voi olla ehkä vähän hämäävä vastaus, mutta mun kaikista vähiten niin kuin mukavuusvyöhyke on oikeasti evankeliointi. Ja mua on aina pidetty kovin semmoisena evankelioivana ihmisenä, mikä on tosi hämäävää, koska mä teen sitä kyllä tosi intohimoisesti ja mä rakastan ihmisiä ja mulle on aika helppo jutella ihmisten kanssa. Mutta silti joka ikinen kerta, kun mulle mainitaan se sana tai mun pitää lähteä kadulle, niin mä en tykkää siitä. Siis se on aina joka ikinen kerta. Mä en tiedä, onko se joku vihollisen juttu vai onko se vaan, että mua vaan niin kuin hävettää ihan sikana. Varmaan joku suomalaisuus, että pitää mennä häiritsemään jotain vieraita ihmisiä. Niin. Paitsi, että... Joo, mutta siis Argentiinassa ehkä se oli vähän helpompi, koska ihmiset on tosi sosiaalisia muutenkin, ja siellä voi jutella ihan vaikka jostain, en mä tiedä. Ei tarvitse puhua aina ilmasta tai säästä, voi puhua jostain muustakin. Ja ihmiset itse yleensä keskustelee, eikä tarvitse itse sillä lähestyä. Yeah, but it's not only that people are social or like to talk in Argentina, it's because you are a foreigner. And people don't see very much foreigners. So when you are there, you are kind of like the news of the city everywhere you go. So it's like, oh, it's someone from Finland, and so ihmiset jonottaa puhumaan. They want to talk about, how I hear that Finnish education, and I hear about like, I don't know, they are the happiest people in the world. So people want to know. So that's why it's easier. And it's the same with me sometimes here in Finland, because I'm a foreigner, so people will like to know, oh, you're from Argentina, and we know football and Messi and stuff like that. So now for me it's easier, for her it's more difficult. Outreach memories. Next. Okei. No mulla on täällä ihan tämmönen niinku vanhan ajan kuva, kuule. Mä täällä tutkin sitä mun albumista, mutta mä voisin näyttää vaikka 2. Tää oli tällainen kerta, kun mä olin ekaa kertaa staffina henkilökunnassa DTS:ssä ja mun piti vetää se outreachi Peruun. Ja sit kun me oltiin tulossa takas, tosi hieno outreachi, no yleensäkin mä menisin sanoa siis bussimatkat oli se mun muisto, koska en mä tiedä, niissä oli aina se jotenkin, että no lähdetään jostain, oli semmonen tosi kiitollinen, Jumala teki ihmeitä ja sit samalla semmonen järkyttävä jännitys, odotus. Kohta mä oksennan, mä en tiedä ketä mä tuun siellä tapaa ja aina jännittää kun tulee uuteen paikkaan. Mutta erityisesti tää matka oli kerran tosi ihmeellinen, koska me oltiin tulossa Perusta ja siellä Perun niin kuin melkein jo Chilen rajalla, niin siellä oli tämmönen maavyöry. Mä en tiedä minkä kuvan mä näytän, mutta me oltiin tosiaan siinä bussissa, mä en tiedä näkyykö se sinne, mutta me istuttiin siellä bussissa ja sit siellä oli se tie oli niinku tällainen, mä voin näyttää toisen kuvan tästä. Nämä on siis ihan tämmöisiä vanhoja kehitettyjä kuvia. Niin tuolla näkyy, me oltiin tommosen niinku, ton siis, mikä ton nimi on, Tyynenmeri. Onko toi Tyynimeri? Siellä Chilen toisella puolella, joo. Niin se meni siis tuolla niinku sen vuoren rinnettä pitkin se tie. Ja sit sieltä ylhäältä, sieltä vuorelta tuli kauhean semmoinen kasa semmoisia kiviä, joka vei sen koko tien mennessään jonkun 20 metriä, siinä ei ollut enää tietä. Ja sitten me oltiin toinen niin kuin ajoneuvo, mikä pysähtyi siihen, koska se oli just tapahtunut. Ja sitten me jouduttiin, no meillä oli muutenkin jo 2 päivän matka, siis 52 tuntia oli se matka, plus sitten me oltiin 48 tuntia siinä jumissa ilman ruokaa. Niin sitten se oli semmoinen aika ekstreme semmoinen paluumatka kotiin. Niin sitten siinä meni 4 päivää, tiedätkö, me oltiin siellä bussissa, istuttiin ja otettiin kuvia siinä meren rannalla, kun se oli niin kiva, kun me oltiin siinä. Täällä meillä on vielä yksi tämmöinen. No ainakin kivat tommoset kuvat tuli siitä. Mä oon siinä punaisessa takissa 15 vuotta sitten, tai ei kun 16 vuotta sitten. Noniin, se oli mun muisto. Well, I think something that will surprise many Finns is in my outreach, when I did my outreach, we traveled from Argentina to Brazil and by bus, and it was like 2 days traveling by bus until we got to Brazil. And then when we were in India, we were traveling by train for how many days? Also like 2 or 3 days in a train. So I think it is too much. So then I laugh when people don't want to travel in Finland because it's 1 hour away. But one thing that I always remember and I like, and
and I always share this experience when we came the first time with a team from Y1 to Finland, from Y1 Argentina to Finland, and we were doing evangelism, and we got these people saying to us like, no, you don't go to the street to talk to strangers or to talk to people. And then we were trying so many different things to do evangelism, and then nothing works well, so we try to talk to people, and I always remember that it was one guy in the street, and then we went to talk to him, and at the beginning he was saying like, no, I'm an atheist, I don't believe in God, and then we will start asking questions and asking how he was, and at the end he was sharing a lot of his heart, like he was sharing that he was struggling a lot with God because he had a violent stepdad, and then we pray for him, and I always remember the last phrase that he shared with us, that he said like, oh, thank you, because I can see that you are people that you are interested in the people's struggles, and you are not only giving flyers or papers in the street. And I always remember that, and something that is really encouraging for me to when I go to the evangelism outside. That's beautiful. And one more memory, one way that God surprised you. No, Miten Jumala yllätti? Mä valitsin tällaisen yhden meidän DTS-oppilaan. Hän oli saksalainen. Hän tuli tosi semmoisesta liberaalista kirkosta, missä ne niinku poltti pilveä niinku nuorten kokouksen jälkeen. Ja tosi silleen, niinku, että ei ollut mitään sellaista niinku arvomaailmaa, jos ajattelit, että ne tuut niinku kristitystä perheestä. Ja hän tuli sitten DTS ja joka viikko oli niinku sillä, että niinku ei ollut mitään samaa mielipidettä kenenkään, ja Jumalakaan ei oikein tuntunut niinku vielä ilmestyvän, tai hän ei vielä halunnut sitä totuutta kuulla, niin sitten viikon jälkeen ja koulunjohtajat olivat, että ei, kun kyllä hänen niin kuin pitäisi lähteä kotiin, että kun ei hän niin kuin saa tästä koulusta mitään, ja hän vaan väittelee kaikki tunnit näiden opeen kanssa. Ja sitten mä olin hänen niin vanhan, niin mä olin sille, että ei kun antakaa viikko vielä, että kyllä Jumala tulee muuttaa hänet. Ja no sitten se oli se 7. viikko, mä muistan vielä, kun meillä oli sitten vapaus Kristuksessa, niin kuin hengellistä sodankäyntiä ja omaa vapautta Jeesuksessa. Ja sitten hän oli koko sen viikon istu silleen, pitkät mustat hiukset täällä näin, ja istui siellä perällä ja oli silleen, että mä en kyllä usko mihinkään tähän. Ja sitten se ope vaan sanoi yhdessä vaiheessa, että jos sä oot oikeasti epätoivoinen Jumalan puoleen, niin huuda nyt kuka sen huusi? Sakkeus, ei kun kuka se oli, no en mä muista. Ei kun Bartimeo. Mikä se on suomeksi? Bartimeus, en mä tiedä. No niin, hyvä käännös tässä. Niin, että huuda Jumalan puoleen niin kuin epätoivoisena, että mä tarviin sua. Ja sitten mä vaan katsoin sitä tyttöä yhdellä silmällä, että voi elämä, että mitä sä nyt menit sanomaan, että ei toi nyt ainakaan huuda mitään. Ja varsinkin kun se oli just silleen, että ei se halunnut kauheasti niin kuin näkyä ja olla silleen näkyvillä. Ja sitten mä käänsin pääni, ja sitten yhdessä vaiheessa mä vaan kuulin, kun se riuhtasi sen oven auki, kun meillä oli niin kuin piha siinä heti siitä luokkahuoneen ovesta ulos. Se meni siihen meidän pihalle, polvistui ja alkoi huutaan ihan täysiä, siis niinku vain jollekin taivaalle, ihan niinku karjumaan koko sydämensä kyllyydestä, että Jumala, että mä tarvin sua, että mä en voi elää ilman sua, että mä en ole koskaan uskonut sun, mutta näytä itses mulle. Ja sitten me oltiin kaikkia silleen kauhean hiljaisuus, kaikki oli itkenyt siellä, ja oli muuta semmoista niinku hälinää, kaikki meni yhtäkkiä ihan hiljaiseksi. Ja sitten me oltiin sellainen, että se taisi nyt muuten kääntyä Jeesuksen niinku puoleen, että ei niinku... Mä niinku silmieni edessä näin sen kääntymyksen, mikä sille tuli. Ja siis sitten mä olin se, että katsokaa nyt, että hyvä, että odotettiin vielä 1 viikko, että kannatti odottaa. Mutta se oli jotenkin tosi koskettava kääntymys siinä DTS:n aikana. Ja sitten se kaikki muukin tuli, se ilmestys. Ja... Joo. Yes. Wow. Kyllä. No miten Jumala kutsui teidät Suomeen? Mikä tää tarina on? Onko mäkään kuullut tätä vielä? Well, like personally, I never have a calling to any country. My mom always encouraged us
to missions, and she was always saying like, "Oh, missions," and she was in charge in the church of the mission ministry and stuff. And but I always said like, no, I'm not going to go to missions, and like I was always skeptical. I will work and will support you, but I'm not going. And the funny thing is, I was the first one in my family to leave our house to go to do missions, and because I read in a book that it was saying, in the book said that you don't supposed to wait for a calling to a specific country, because God, in the Bible, God say go to every nation and make disciples. So it doesn't say like wait until you have a country in your heart and then you can go. So then I went to YWAM with that, and over the years, then God started speaking and different places. I went to Buenos Aires, I did my DTS, and then I went to Cordoba. And when we were in Cordoba, we had this meeting, and we were praying, we were doing intercession, and it was they put a floor, in the floor they put a map, and we had to choose one country that we were praying for, like that it was in our heart. And at that time we were already married, I think. Yeah, we were married. And so I was like, I didn't have any country in my heart. So then I remember that day I pray, and then God said Finland, and you have to put a stone. It was like these decorative stones, and I put the stone in Finland. I remember there was a white stone, and then we keep praying, and then when the prayer was finished, I saw there was the stone, another stone together with mine. So there were two stones in Finland. So then I was trying to look who was the other person that has Finland in his heart. So I was looking everywhere, and then Sana came to me and I said like, I saw the map, and there were another stone in Finland, and I put my stone also in Finland, so I don't know who is the other person. And then I said like, I'm the other person. So it was this funny way that God spoke to us, separate that we were coming to Finland. So at that time we were pioneering the base in Cordoba, but we knew since the beginning that we were going to leave at some point to come to Finland. So we put a commitment of 8 years. So we were 8 years in Cordoba, and then we do the School of Missions, and then we came to Finland. Yeah. Yeah. I think we're gonna skip one question. Yeah. And leave it to the end. And take this question next. Että mikä on YVAM alumnien rooli? Eli nyt kun me ollaan tässä YVAM alumniryhmässä, eli niiden ryhmässä, jotka on ollut ehkä YVAMissa missionuorissa joskus, ja me nyt täällä lokoisasti omilta kotisohvilta me muistellaan YVAMia ja missionuoria, niin et mikä on niinku tällaisten ihmisten rooli, jotka ei nyt ole välttämättä niin aktiivisesti mukana siinä, tai mitä mahdollisuuksia tai vastuita, tai mitä te niinku haluatte sanoa just tällaiselle porukalle? No mä mietin tätä, mä vastaan tähän kysymykseen, niin mä mietin sitä paljon, ja jotenkin mulle tuli vaan semmoinen halu niinku ensinnäkin vaan herättää sitä sydäntä lähetystyölle siellä jokaisella. Tiedän, että jos on itse ollut jossain, nähnyt eri maailmaa, eri tarpeita, eri kulttuuria ja kieltä, ja nähnyt sen tarpeen Jeesukselle, niin mä uskon, että jokaisella on semmoinen sydän kuitenkin siellä vielä sykkii sille lähetystyölle, että vaikka se olisi ehkä jäänyt perheen ja työ ja muunkin mukana jonnekin taka-alalle, niin jotenkin herätellä sitä ensinnäkin. Ja me halutaan olla mahdollistamassa sitä, että kaikki pystyy olemaan mukana siinä lähetyskäskyssä, koska niin kuin Peto jakoi, me uskotaan tosiaan, että se lähetyskäsky on meille kaikille. Meillä ei ehkä ole kaikilla samaa roolia, ja se on hyvä, koska me ei kaikki voitaisiin tehdä samaa asiaa, ja meillä on kaikilla eri lahjat myös. Niin ihan käytännössä, miten me halutaan mahdollistaa sitä, niin olla kutsua mukaan. Eli meillä ei nyt vielä ole Vantaalla
no varsinkin tämän koronan takia nyt ei ole mitään, mihin voi tulla nyt fyysisesti mukaan, mutta ihan siis lähtien rukouksesta, pysy kuulolla. Kuulasit, kun nämä ajatukset tästä vähän lakkaa, niin että mitä täällä alkaa tapahtua ja tulla mukaan tänne tai muuallekin, että kiinnostuksen mukaan, mitä on vaikka aktioita tai leiriä tai jotain muuta tapahtumaa. Promootio on tosi tärkeä. Me ollaan 2, ja ihan niin kuin Riikka sä oot tehnyt tänään, niin me tarvitaan tosi paljon tämmöisiä ihmisiä, jotka avaa ovia, joko muille ihmisille, muille yhteyshenkilöille tai tällaisille niin kuin yhteistyökumppaneille, mutta myös oppilaille tai osallistujille, jos on vaikka leirejä tai jotain, niin sillä lailla suosittelee, että hei, mä kuulin tosi hyvästä tämmöisestä jutusta, mikä on tuolla menossa. Ja se on meille tosi tärkeä niin kuin, rooli myös. Ja tietty sitten se, että jos itse haluaa olla mukana, niin voi tulla just tämmöisiin lyhytaikaisiin juttuihin. Ja myöskin, koska meillä on sydämessä lähettäminen, niin jos jollain nyt vielä heräsi semmoinen, että hei oikeasti toi oli mun juttu silloin ja mä oon jotenkin laittanut sen taka-alalle, niin me halutaan myös mahdollistaa, että ihmiset voi lähteä kentälle pidemmäksi aikaa. Mutta ihan siis käytännössä myös me siis, kuten myös kaikki muut Vaivamin työntekijät, niin meidän palkkahan koostuu siis lahjoituksista ja meillä on meidän oma tukirinki. Ja sinnekin on vielä hyvin tilaa tulla mukaan, joten siitä saa myös lisätietoa ja me laitetaan tuohon kaikki linkit, niin pääsee sitten tutustumaan meidän työhön enemmän. Mutta on semmoinen ryhmä täällä Facebookissa on. Joo. Niin, joo. Mutta te olette myös tosi aktiivisia lähettelemään kaikkia kivoja kannatuskirjeitä, jopa mun WhatsAppiin. Että mun ei edes tarvi mennä aina Facebookiin, että mä kuulen teidän juttuja. Joo. Kyllä. Se on tosi kiva. Yes. Mahtavaa. Mut hei, katsotaan nyt tulevaisuuteen. Joo. Elikkä mä heitin teille tämmöiset, että 1 vuoden, 5 vuoden ja 15 vuoden päässä, miltä elämä näyttää, missä te näette itsenne tai maailman, tai millaisia visioita teillä on? Well, now we move. We are living here in Vantaa. I don't know. I think we said this at the beginning, but we want to open a new YWAM community here in Vantaa, and for 1 year, our expectation for next year is to start with DTS, Discipleship Training School, and so you're hoping to have a DTS in 2021 in Vantaa. But not us alone. We are planning do it together with the base in Rovaniemi. So we are going to have a cooperation DTS together with them. We are going to maybe start in Rovaniemi, one part of the theory phase, and then another part here in Vantaa, and then outreach somewhere. And we were praying about maybe Africa, South Africa, somewhere, and yeah, 5 years. Where do you see ourselves? Well, I see 5 years. I would love to see. Miksi mä puhun englantia? Sorry, mä aloitin tälleen. Mä voin puhua suomeksikin. No, ihan sama. 5 vuoden päästä mä haluaisin nähdä, että meillä olisi jo DTS:iä ihan vakituisesti. Mä haluaisin myös nähdä 5 vuoden sisään meillä on jo niin kuin suunnitelmissa, että tämä School of Frontier Missions, eli niin kuin, se on niin kuin lähetystyökoulu, mutta saavuttamattomien kansojen pariin valmistava koulu olisi jo käynnissä. Ehkä joku muu kakkostason koulu. Meillä on myös tosi vahvasti sydämessä, että King's Kids voisi myös olla vahva osa meidän keskuksen toimintaa, joten King's Kids olisi silleen tosi voimissaan ja iso ryhmä nuoria, lapsia, jotka evankelioi. Ja että tiimi olisi kasvanut merkittävästi tästä, mitä me nyt ollaan 2. Eli meitä olisi ehkä noin, mitä nyt uskossa voisin heittää, joku 15-20 henkeä. Ja joku isompi paikka, missä me asuttaisiin, ja meillä olisi paljon evankelioivaa työtä ja monta aktioa vuodessa ja sellaisia. And 15 years, I don't know. How old are we going to be in 15 We're going to be years? 51. 51. So I'm like, so our kids are going to be older. We're going to have some adults, some teenagers. Yeah. So yeah, I think in 15 years we can see ourselves more in maybe an elder role on the base.
still in Finland, still here in... Yeah, we hope that we are going to still in Finland and working on the same base, an established base, but more in an elder role and... Well, I know. No. I don't know. Like challenging youth hard. people to take the... How do you say? La posta. Like, in go English. for it. Yeah, like, take go the for role, it. take the And lead. I don't know. and the base with different ministries. Our heart is to have a base with a broad expression of ministries. We don't want to have only DTS or School of Missions. We want to invite people that have different ideas. If you want to work, like people that want to work with, I don't know, maybe music, maybe arts, some expression of arts, or politics, or any other area of society, and we want to invite those people to work with us. So that's how we see ourselves in 15 years. Great, that sounds amazing. We haven't talked a lot to our audience. I'm really hoping that people will take the opportunity to get to know you and watch this video, and if you want to leave some kind of comment that you have watched this, that would be awesome. That you can ask more questions and we can reply, and think who would benefit from also knowing Sanna and Beto, if you have people that you think might be interested in the same kind of things, because people are the most important. Like finding the right people, that's the key to life, isn't it? Yes. Anyways, I really want to thank you for having this moment and this evening with us. On ollut tosi mahtavaa hengäillä tässä yhdessä ja kuulla näitä juttuja. Ja mulla on ollut suuri ilo jakaa Sanna ja Beto kaikkien ihmisten kanssa. Haluan esitellä heitä ja heidän mahtavuuttaan ja sitä kaikkea, mitä Jumala on tehnyt heidän kauttaan ja heissä itsessään nyt jo. Kyllä. Kiitos Riikka myös sinulle. Laittakaa kommenttia ja kaikkia te hyvät ystävät ja ihmiset siellä, jotka näette tätä videoa, niin voidaan sitten jatkaa keskusteluja ja näin. Ja jos te haluaisitte kuulla jotain lisää, esimerkiksi itselle tuli nyt tässä mieleen, että olisi vielä aika kiva jutella vähän ehkä enemmän DTS:stä joku kerta, että mitkä on ne teidän what keeps you going doing DTS? Like that might be a topic for another conversation at some other time. I would love to hear your motivations and inspirations and what is special about DTS and why you still keep doing it. Mä en tiedä, sopisiko tähän. Meillä oli tämmönen minuutin todistusvideo vaan. Vähän niin kuin lopetukseen. Siihen vähän ehkä liittyy tuohon DTS:ään, että miksi me jatketaan. Sopiiko se vielä? Tämä on siis Maria Fernanda on meidän hyvä ystävä, mutta oli myös Mafe on ollut Porissa, joten jos joku Porista nyt on siellä, joka hänet on tavannut, niin Mafe on tällä hetkellä naimisissa. Hänellä on 2 lasta. Hän päätyi naimisiin sen meidän basin johtajamme kanssa. Kuulostaa epäilyttävältä, mutta se oli todella jumalallinen prosessi. Niin he on nyt ollut naimisissa 8 vuotta. Joo, ja he ovat nyt johtaa sitä basea siellä, missä me pioneerattiin yhdessä Juanin kanssa. Niin nyt hän on mennyt Mafin kanssa naimisiin. Ja hän halusi nyt vaan, me oltiin pyydetty joitakin meidän ystäviä, jotka on ollut meidän oppilaita, niin lähettää pienen tervehdyksen. Ja tämä on nyt Mafen tervehdys sieltä Argentiinasta, niin katsotaanko se. Siinä on suomenkieliset tekstitykset. Yes. Hola, mi nombre es María Fernanda y quería contarte que hace 11 años atrás me encontraba en una situación donde no sabía qué era lo que Dios quería para mí, ni siquiera cuál era mi llamado. Ahí, al verme en esta situación, tomé la decisión de hacer mi escuela de discipulado y entrenamiento misionero. Quizás no tenía mucha claridad de lo que era. Es más, para muchos era una locura, inclusive para mí.
pero sabía que había algo de Dios en medio de todo esto. Y sí, fui sorprendida. En ese tiempo conocí a los que hoy llamo amigos, hermanos, guerreros y militantes de la fe. Gracias a mis líderes, esos líderes que con paciencia, con amor, no solamente me capacitaron, sino que me inspiraron a poder descubrir y ejercer esos dones y el llamado que Dios tenía para mi vida. Y a su vez poder servir a otros con toda la gracia con la cual yo había sido ministrada. Gracias, Sana y Beto, por su inversión en mi vida. Joo, eli tässä oli Mafen todistus ja ehkä siinä jo pieni alkumaistelu siitä, mitä voi olla, miksi jatketaan DTS:ssä. Upeeta. Yes. Totuuden nimissä, koska me käytetään tätä ohjelmaa, niin mä en vielä nähnyt sitä Mafen juttua, mutta täytyy katsoa se myöhemmin täältä videolta. Ja siellä oli jo muutamat kaverit käyneet kommentoimassa, että Hyvä. Ilona ja Ansku on ainakin ollut linjoilla. No niin, Kiva hyvä. nähdä teitä täällä. Ja jos haluatte jostain muista aiheista jotain muita livejä, niin voisi olla ihan kiva pitää. Näin. Joo. Ja laittakaa myös tästä kellonajasta toivomuksia, jos joku toinen aika, vähän myöhäisempi aika olisi parempi tehdä. Mutta hei, eiköhän me päätetä tää video. Ja jatketaan tuolla Kiitos. kommenteissa sitten. Yes. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi.